kaikki, niin me just kuultiin nyt uudestaan. Me äsken videossa jäätiin tähän. Älä juokse! Mä tiedän. Oi! Juoska! Meidän pitäis tehdä joku juttu, Me ollaan jumissa täällä. Niin, tyhjään näkää taskunne. Mitäs siellä on? Jousipyssyin. Tehdään jousipyssyin. Joo, jousipyssyin. Sitten... seittiä. Oh! Jousipyssyin! Tein oikein. Ja sitten ammus, koska ei me voida ammua ilman ammuksi. Ei, väärä paikka. Tuohon ja sitten tarvii tätä. Ja sitten tätä. Yeah, baby. Yes. Ollaan tosi